olikin satana heillä dokumenttina. Mitäs onko mä unohtanut monta muuta asiaa? No niin, juu. Mä oon Niittymään Esa Riihimäeltä ja kalustona on tämmönen Simca Rallye 2 vuodelta 1971. Mun autourheiluhistoria, niin sehän on alkanut jo 70-luvun, olisiko ollut 76 kartanlukijana ja sit piti siihen aikaan nousi yleiseen aika nopeasti pienillä pisteillä, niin se piti äkkiä lopettaa, jotta itse pääsi ajamaan sitten ettei tarvinnut yleisestä aloittaa sitä. Eskortilla aloitettiin ja siinä oli kaiken maailman vehkeitä. Välillä oli 8-puolikasta Fiatia ja sitten oli tavallista 127. Sitten saatiin semmonen hullu idea, että päätettiin, että tehdään 127 sportti. Saatiin vähän Autonovoakin siihen hommaan mukaan. Ne jopa ilmoitti meidät tonne Jyväskylän suurajoihin sen aikaiseen ja sekin sillä kahlattiin läpi. Pieniä kisoja siinä välissä, kaiken näköistä mentiin ja alussa normaalisti taas tämmöistä pientä tekniikkaongelmaa. No, se Jyskällä päästiin läpi sitten, mutta se melkein olikin mun osalta sillä autolla sitten historia loppu, eli siihen loppu rahat ja loppu koko homma. Tuli pieni tauko. Vuonna 1988 niin törmäsin yhdessä autotallissa, oli semmonen tämmönen samanlainen Simca kuin tämäkin, niin tiellä kaveri joutui myymään kotitalonsa ja se oli siellä tallissa ja sanoi, että hän ei kyllä tiedä mitä hän tuolle tekisi. Ja mä kysyin, että mitä maksaa. En muista ihan tarkkaan, mulla on sellainen muistikuva, että se olisi voinut olla joku 4000 € tai 3500, markkaa. Ja rahaa ei ollut, niin mä soitin Laakson Karille, että mulla olisi tämmönen Simca täällä tiedossa, että sillä ja sillä hinnalla saisit sen, mutta Maija Riihimäki rallin sillä siinä välissä, että sen jälkeen saat sen itselle. Ja Kari jo edesmennyt, niin hän oli pelimies ilman muuta, se tiesi sen auton, että siinä on hyvä kone ja hyvä välitetty laatikko ja muutenkin tehty hyvin. Ja no, me ajettiin sitten, sain Heikkilän Rammon enduromiehen yllytettyä mukaan ja ajettiin Riihimäki-ralli. Raustolan Jukan kanssa käytiin kauheata kapinaa luokkavoitosta ja muistaakseni 3 tai 4 sekunnilla me voitettiin se. Ja no, se meni siinä sitten ja auto luovutettiin Karille ja sillä on aikamoinenkin historia silläkin autolla sitten jälkeenpäin. Sitten tuli pitkä tauko, tosi pitkä. Siinä on prätkähommia tietysti oli koko aika sivulla ja olisiko ollut 28 vuotta, niin jälleen kerran elämään ilmestyi jostain syystä Simca. Ja tässä nyt ollaan sitten 4-5 vuotta vedetty historiikkia ja välillä on päästy perille ja välillä on jääty välille mutta hauskaa on ollut ja tää on tämmöstä ja nyt on niinku tekniikaltaan tää auto on ylivoimaisesti paras mitä on ollut koskaan. Tää on tehty sillä tavalla, että vielä kun saatais äijä tähän touhuun paremmin mukaan. No niin juu, sittenhän tuli ratakipinä iski oikeastaan ennen sen ralli kun oli lopetettu ja prätkillä vaan ajeltu, niin sitten mä näin tämmösen Kolehmaisen Roope ajoi tämmöisellä Legendsillä, niin näin semmosen auton ja aivan hirveä hinku, että totahan on päästävä koittaa ja ei muuta kuin vuokrattiin Apparalle auto sen verran, että saatiin testata ja siitähän se lähti. Ei muuta kuin rataleimakurssille ja Legendsi-kisoihin ja eka kisa oli sillä hauska, en muista nyt rataa, mutta meitä oli 64 autoa viivalla ja mä olin lähtösuoran päässä oli kurvi, niin mä olin siellä kurvissa lähdössä, eli lähtövalot oli selän takana. Siellä oli lippumies näyttämässä välillä, että milloinka sit on vihreä palaa. Sitä kesti 2 vuotta. Eka vuosi meni sillai, kehitys oli huimaa, että se oli sekuntitolkulla aina parani kierrosajat, mutta sitten tuli toinen vuosi, niin sit se olisi vaatinut niin, että olisi pitänyt viikolla käydä ajamassa ja reenaamassa, niin se oli mahdoton kuvio. Ja sen jälkeen sitten alkoi tää Simca-homma ja tää on Saunailta tuotantoa tää Simca, että sillä se muuttui, mutta että tää on tätä. Uran kohokohta, niin kyllä se on eittämättä paras on se Jyskälä, että se on kyllä mielessä ja sillä pääsee joskus vähän elvisteleekin, että harva on kuitenkaan
rallin MM-starttia ja kaiken lisäksi maaliin. Ja se oli muutenkin huima kokemus, kun siihen aikaan siellä oikeasti ajettiin. Eli mä en käytännössä nukkunut torstai ja sunnuntai välillä kuin 2 tuntia. Sitä kiristettiin sitä aikataulua koko aika ja yöt ajettiin, se oli kyllä siis, se oli huima juttu ja kyllä se on uran kohokohta. Saavutuksista sen verran, että uran matka, niin onhan siellä muutamia semmoisia luokkavoittoja ja tämmöisiä sijoituksia. Silloin eskorttiaikana varsinkin alkuajoilla semmoisia 3-2 oli enempikin ja muutama voitto tosiaan, mutta että siinä se on kokonaisuudessa. Legendsien paras sijoitus Seinäjoen vauhtiajoissa, niin siellä oltiin yhtenä päivänä 10 sakissa. Muuten siellä 15-20 yleensä sijoitus. Joo, ja tätähän ei pysty harrastamaan ilman yhteistyökumppaneita, että tässä nämä, tässä nämä näille kaikille kiitos ja faneille erityisesti. Markus jakaa kortteja aina lähtöpaikalla ja maalipaikalla ja välilläkin, että niitä saa Simkasta, tervetuloa hakemaan. Kiitos. Se oli ihan helvetin hyvä.